Moikka! Mä nyt koitan tehdä tällaisella äänityksellä. Mä en oo ennen koittanut tätä, mutta toivottavasti tää nyt toimii. Mä teen laukun sisältövideon ja mulla on tällainen Björn Borgin valkoinen laukku. Joo. Mä en muista, että mistä mä tän oon ostanut, mutta joku sellainen tavallinen laukkukauppa. Mulla on tässä etutaskussa joo, mä tässä aina etin tätä, kun mä en löytänyt sitä, mutta joo. Niin siis täällä on mun puhelin tietysti. Sitten mun avaimet. Mun lukkari. Roskia. Sitten mun kuulokkeet, jotka on solmussa. Purkkaa. Toi on mun lempipurkkaa, just tää. Lisäroskia. Sitten siellä ei ollut mitään muuta. Sitten toisessa tällaisessa sivutaskussa on rahaa. Tästä mä olin vähän yllättynyt, koska yleensä mulla ei ole rahaa laukussa, mutta nyt mulla oli. Sitten siellä ei ole mitään muuta. Ja täällä toisessakaan ei ole muuta. Tässä isossa taskussa mulla on villasukat, jos tulee kylmä koulussa. Sitten mulla oli toisetkin villasukat, mä en tiedä miksi. Ei mulla yleensä kahtia, mutta ihan sama. Sitten mulla on mun penaali. Täällä mulla on nyt vaan kyniä ja kumeaa. Jotain tollasia ihan normaaleita asioita. Tässäkin mulla oli vähän ongelma, koska mä en saanut tuota kiinni yhdellä kädellä. Mutta ei se nyt haittaa. Tai no, ehkä se joitain voi häiritä, mutta ihan sama. Joo. Sitten on mun fysiikan kirja. Mun kotitalouden kirja, eli köksän kirja. Historian kirja. Äikän kirja. Ja sitten se on tyhjä. Heippa!